Remo täällä ja on siis tullut aika selvittää nyt lauantaina kello 21 kesä giveaway osas 3/7. Kuka voitti Mov Hoffmanin ja ketä varten kommentoitte tällä viikolla? Ja otsikosta varmaankin huomasitte, että kyseinen pelaaja on Movember Morgan Riley. Viimeisin myynti taisi olla viimeksi, kuka toi, niin 78 tonnia. Jotenka mulla on täällä kaikki kommentit näkyvillä. Mä suoritan arvontaa nyt sitten. Olikos tämä nyt keskiviikko, kello 14.20 tällä hetkellä. Huomaa, että viimeisimmät kommentit niin on tullut jo aika kauan sitten. Ja tämähän niitä tuli yhteensä 240 jotain. Eli selkeästi vähemmän kuin mitä ekaan giveawayhin, eli Ristolaisen videoon. Ja myöskin tosi näyttökerrat myös romahti siitä. Mutta sehän meinaa vaan sitä, että teillä on siinä tapauksessa paljon paremmat mahdollisuudet voittaa niille, jotka tällä viikolla kommentoivat, kuin sitten ketkä kommentoi sitten kokonaisuudessaan edellisellä viikolla. Jotenka laitetaan kommentit ja selvitetään voittaja. Tuossa näkyy 243 kommenttia. Jotenka voittaja on Jampats 00 ja Jami Heikkinen. Selvitetään, että onko herra legit ja on. Jotenka sinne siis. Laittaa herra minulle viestiä maanantaihin kello 21 mennessä. Tai muuten seuraavat herrat saavat sen tarkistuspleikalta hetken kuluttua, kun nyt otetaan ne pari varavoittajaa nopee. Ensimmäinen on Pierre Flavour 94, legit. Ja kolmas on Jonttu, joka on myös legit. Joten se siitä tältä erää ja pomppasi nyt tuonne pleikan puolelle täältä OBS:ltä. Täällä ollaan siis, jotenka saapuneista korteista löydämme tämän Hoffmanin. Mulla on tällä hetkellä Riley myynnissä, palataan siihen kohta, koska nyt menemme sitten tänne ystävät-osastolle hakemaan näitä voittajia. Ja ensimmäinen oli siis Jampats 00. Ja hänellä näyttää olevan PS Plus, joten siitä aika lailla helppo voitto näin, jotenka tulkoon laittamaan mulle viestiä mahdollisimman nopeasti. Sitten katkeraa ensimmäisen varavoittajan rooli. Ja häneltä löytyy myös PS Plus. Ehkä ei ihan yhtä katkeraa, mutta kuitenkin kakkosvaravoittajat löytyy. Ei oo PS Plusaa muuten. Oho. Ei oo PS Plusaa. Joten jälleen kakkosvaravoittajan joudun sitten tarkastamaan ihan itse sitten ilman tätä pleikkaa, koska mä en tänne jaksa enää tulla uudestaan nauhoittamaan. Joten se kakkosvaravoittaja vielä uudestaan. Onhan tämä arpominen nyt ihan kivaa tässä. Painetaan tätä nappulaa uudestaan ja uudestaan, että siitä nyt ei. Joo, siinä on jokin outo viehätys, kun Seppo Kor nähtävästi. Ahas, Emil Korkiakoski on sitten nähtävästi päättänyt osallistua tähän Hoffmanin giveawayhin 6 kertaa. No ei siinä mitään, otetaan uusi sitten Nikitaator 18, uusi ehdokas. Sitten katsotaan täältä, suoraan täältä pleikalta. Hänellä on PS Plus. Siinä on Hoffmanin viimeisen myynti 75 tonni. Ja sitten käydäänpäs katselemassa täältä aktiivisista huutokaupoista, jossa on tämä Riley myynnissä. Mä saan sen nyt tonne siis. No, kyllä te tiedätte sinne lootaan. Jotenka tämä herra siis lähtee sitten ensi viikon arvonnassa. Tätä varten te kommentoitte tähän videoon. Ja lyhyt sääntöjen kertaus siis pikaisesti on nyt jälleen paikallaan. Elikkä Morgan Rileyn giveawayhin osallistutaan kommentoimalla tähän videoon teidän PSN:nne. Mitään muuta siihen kommenttiin en vaadi kuin autenttisen PSN:nne. Enintään yksi kommentti per yksi PSN ja yksi käyttäjä, kyllä te tiedätte, tai siis sitten Esinol, siis yksi kommentti, missä on se PSN. Sitten voitte kommentoida niin paljon kaikkea muuta hauskaa sinne, kun haluatte, kunhan niissä ei ole sitä teidän PSN:ää niissä. Jotenka sitten vielä se, että voittajalla täytyy olla se PS Plussa siellä, ja kaikilla myös niillä varavoittajilla täytyy olla arvon varavoittajat sen myötä, jos sattuisi olemaan niin hullusti, että varsinainen voittaja ei olekaan pleikan ääressä ensimmäisten parin päivän aikana. Niin, sanoinko mä jossain vaiheessa pitäisi ottaa maanantaihin kello 21 mennessä? Se oli kyllä tiistaina kello 21 mennessä. Se oli niinku tiistai ja 2-3 päivää ykkösvoittajalle ja sitten 2 päivää ykkösvaravoittajalle, eli keskiviikko torstai sitten vielä 1 päivä kakkosvaravoittajalla perjantaihin. Ja varavoittajat voi laittaa mulle viestiä ihan milloin haluaa oikeastaan, sille mulle väliin, mutta se teidän voittomahdollisuudet on vaan niin pieniä, että kannattaisi olla se ensimmäinen, joka sieltä tulee sitten arvontakoneesta esiin, mutta ettehän te valitettavasti ole siitä päättämässä, jotenka en voi kyllä ketään tuosta nyt sitten syyttää. Ja
arvon sinne just sen takia, että mun ei tarvista tätä videoa sitten uudestaan tehdä. Joten siinä taas hommat pähkinän kuoressa, jotenkaan näkemiin tältä erää ensi viikolla uutta pelaajaa jaossa. Taas kesäkivaväisi 4-7, tää oli 3-7, jotenkaan se siitä, ja pistäkää taas ryöppyä sinne ja voitte laittaa viestiä. Okei, loppas. Voisi vielä mainita sen, että viime viikon voittaja Jannirik20 siis laittoi mulle viestiä ajoissa ja mä annoin sille Rasmus Ristolaisen ja mä itse asiassa kuvasin sen, mutta mun oli jotain muitakin videoita katsoa samassa tiedostossa, mitä mä halusin poistaa, koska mä olin tehnyt niistä raakaversioita ja videoita valmiiksi, mun olisi siirtää se sieltä pois, jotenka mä poistin sen vahingossa siinä samalla, jotenka ei sitä sille nyt tällä viikolla. Koitetaan, jos sattuisi olemaan onni myötä sitten ensi viikolla, mutta tällä viikolla kävi nyt sitten näin. Ei ollut eka kerta ja ei varmaan ole viimeinen kerta, kun tämmöisiä kömmähdyksiä sattuu.